No niin, eli me nyt aloitetaan sillä, että mä teen kun semmosen tumman silmämeikin, koska tää on vähän niinku Halloween-meikki, mut ei kumminkaan. Mä en oikein osaa selittää, mä vaan tein jotain tällaisia haava-asioita. Silmämeikkiin mä käytän näitä mun yksi parhaimpia siveltimiä. Näitä mä käytän joka päivisessä meikissä. Ja sitten IP:stä tilattua ja tää on jostain muualta ostettu. Tää on joku luomiväri sivellin tämä. Ihan aluksi mä otan tämmösen pienen siveltimen. Ja sit mä käytän kokonaan tässä meikissä tätä mun yksin palettia. Tästä mä otan varmaankin nyt alkuun tuota sävyä. Tää on paljon parempi sivellin, kun mä oon koko ajan käyttänyt tätä isoa, niin täällä on ehkä kauhean vaikea tehdä tää pientä tonne, mutta nyt kun mulla on tää pienempi, mä löysin sen niin paljon parempi. Nyt kun on sunnuntai, mulla on tosi paljon aikaa, niin mä oon niinku, mä teen tosi paljon videoita. Sitten mä otan kaikkein tuota tumminta sävyä. Sitten mennään itse haavojen pariin ja tähän tarvitsee jotain tällaista puikkoliimaa. Sitten vähän rusehtavan tai punertavan luomiväripaletin, tämmösen yhden vanulappusen ja punaista huulipunaa tai tekoverta. Eli aloitan sillä, että me tehdään mulle tohon otsaan semmonen haava. Joten mä laitan tätä puikkoliimaa tästä ihan suoraan vaan niinku otsaan. Joo, toi on ihan hyvän kokoinen. Ja siihen tuli vähän tollaista punaista, koska mä oon tehnyt tätä aikaisemmin. Sitten otetaan vanulappu ja me aukastaan sitä kahtia. Ja sitten otetaan tästä, niin me vaan taputetaan sitä tohon ihan runskisti. Siis mä otan semmoset kauhean isot vanutupot pois siitä kohdasta. Ja nyt onkin valmis. Mä unohdin, että huulipuna. Eli tää on Nyxin Soft Matte Lip Cream värissä Monte Carlo. Ja tää on mun mielestä ihan hyvän värinen. Tää saisi olla ehkä vähän vielä verisemmän näköinen, mutta tää on oikeesti hyvä. Sit vaan tuputellaan tonne. Nyt tuputellaan sitä tumman punaista tänne. Noin, sitten me otetaan vähän tuollaista vaaleanruskeata. Laitetaan sitä tänne reunoille. Noin, sitten me otetaan vielä ihan tuollaista melkein mustaa tuolta. Sitä mitä me käytettiin ulkonurkkaan. Täältä tää sitten näyttää. Mua häiritsee näyttää kameralta paljon enemmän feikimmältä. Miltä se oikeesti näyttää? Noin. Sitten kun meillä on otsassa haava, niin me tehdään käteen. Me tehdään tähän kohtaan. Ja tän mä teen vähän eri taktiikalla. Eli otan tuota liimaa. Laitetaan tähän ranteen kohdalle. No, siihen nyt vähän orahti. Sitten taas tuo huulipunaa. Noin, ja siinä sitten se haava on. Kiitos kun katsoit tämän videon, muista pistää peukut ylös, jos tykkäsit. Ja mä en nyt tiedä, onks tää vähän järkevä video, mutta kumminkin tehtiin tekohaavoja kaikkialle. Mutta joo. Me nähdään ensi videossa. Se tulee pian. Mä lupaan sen. Vaikeasti mä lupaan katsomaan kannan. Joten hei hei!